Yrtti Oy. Ja arviossa todetaan, tai arviona lausumme, miellyttävä yrttisyys, kuori ohut, maku chilin vahvistama, tulisuutta mukana säntillisesti, suuntuntuma oikein mukava, mausteet paikallaan ja tasapainoiset, hyvä tuoreen lihan maku, jolla se löytää vain raakamakkarasta, ja se antoi sille 97 pistettä. Ennen kuin annan sinulle tuon puheenvuoron, niin on myös tämmöinen, Mio saa kertoa mikä tämä on. Mutta tämmöinen, parhaan makkaran saajan ekstra palkinto. Joo, ensin kiitos tästä ja tämä on aina suuri kunnia meille. Ja täällä on aika monenkin asia meillä merkitystä. Hieno juttu, ja menee meillä aina kunnia paikalle nämä jutut. Ja meidän konttorilla. Kiitos. Vuoden paras erikoismakkara on Veljekset Mattila Oy Smokehouse Korean Barbecue King's Grill-makkara. Arviona lausumme, lihaa on, löytyy kaikenlaisia makuja, lihan chilin poltetta, happamuutta, makeutta, puruvastus hyvä, erityistä mausteisuutta, monipuolinen, runsaista rasvaisuutta loppuun asti, jälkimakua vaikea yhdellä pois, jos tarpeetaan. Ja annamme sille 94 pistettä. Ja Veljekset Mattilan edustaja ei valitettavasti päässyt paikalle, mutta toivotamme diplomin. Tähän välihuomautus. Se on. Ja eteenpäin. Grillimakkara. Grillimakkara-sarjassa annamme palkinnon Makubrylin Hellesin hyvälle olutmakkaralle ja arviona lausumme. Mukava lihaisa karkea rakenne, puluvastusta riittää, yrttinen, mausteet tasapainoisesti esillä, mehukas, pippuri jää poskiin lepäämään, hyvin pitkä suuntäyteinen jälkimaku ja annamme sille 91 pistettä. No niin, haluan tässä kiittää jälleen Akateemista Kiuasseuraa tunnustuksesta. Tämä on aika hienoa 4. vuosi putkeen. Tullaan kohta palkinto tänne näin. Ja jo toinen kerta Makubrewingin kanssa yhteistyö makkara, eli vuonna 2022 voitettiin O-makkaralle ja käytettiin Raistautti olutta. Ja tähän käytettiin Helles-olutta. Jos kaikki menee hyvin, niin me pääsemme maistamaan myös tätä Helles-olutta tänään täällä näin ainakin. Me olemme toimittaneet sitä tänään, en tiedä, onko henkilökunta juonut kaikessa. Katsotaan, miten tässä käy. Puhu kertoo, että on mahdollista. No niin, hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia tästä, toi suuri kunnia jälleen. Ja hienot pisteet, olemme erittäin otettuja tästä. Joo, ja Makubrewingin puolesta voi sanoa, että on ollut upea yhteistyö ja hienoa, että kahta tämmöistä tuotetta saadaan yhdistettyä myöskin jopa makumaailmassa. Makkara ja olut kuuluu yhteen ja hienoa toimii perinteisen yhtiön kanssa, joka tekee meille kaikille. Ja haluan kiittää myöskin Kiuasseura valitsijoita. Kiitoksia. Kiitos. Seuraavana, näin loppunut vielä tänään, lihamakkara-sarja, jossa Tapola Oyn Helsingin makkaratehtaan Härkäkorjus on arviomme mukaan valmistanut vuoden 2025 parhaan lihamakkaran. Ja arviona lausumme, sesonin tuote, voimakkaat mausteet, lihaa on paljon, massa jopa liian tiukka. Lihalähteenä varmasti nautaa, yrtit ja muut mausteet tasapainossa. Puluvastusta 100%, jälkimaku huomattavan pitkä ja tasapainoinen. Annamme sille 91 pistettä.
Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, puheena sano semmoisen asian, että tämä tuli muuten ihan täysin takaa vasemmalta tavallaan. Monethan ei tiedä sitä, että viime vuonna 1.6. lähtien Tavola on omistanut KMP:nkin. Tavola, jossa on yhtäkään ykköspalkin tulee 8 sijaa tämän firman juttuloisissa. Mutta kuten nämä Helsingin kollegat tässä puhun näistä autoasioista, meillä tulee meinaan ensi kesäksi Nokian Panimon kanssa yhteistyönä tehtyä pikkasen hienompaa tavaraa. Tampere Rules. Ja myös Nokian Panimo rupesi. Kyllä. Ja vielä yksi palkittava. Fermion 1930 Oy on arviomme mukaan valmistellut vuoden 2025 parhaan nattimakkaran. Jos oikein tulkitsen, nimi on Naughty Burger Dog New York City Cheese. Ja arvioida lausumme. Silkin ohut mukava kuori, juustoa runsaasti, mutta ei liikaa. Mukava suuntuntuma, pehmeä ja kälevä laitettu mausteutus ja pikkurit, laadukkaat ainesosat, miellyttävä kokonaisuus muuhun kuin hotdogit. Ja annamme sille 90 pistettä. Fermion edustajat eivät tässä paikalle, mutta toimitamme diplomin heille.